Mä oon Kirsti Kykylä ja me ollaan täällä Huittisten Vampulassa. Täältä on 40 kilometriä Loimaalle ja parikymmentä kilometriä tuohon Huittisiin vajaa keskustaan. No täällä on nyt menossa talonmaalaus ja tää oli tämmöinen aika haastava ulkomaalaus, kun tää on tämmöisellä mäen päällä ja 100 vuotta vanha talo ei ole maalattu vähän aikaan. No onko se Google, mistä haetaan aina, kun mä pistin vaan sit, että Huittinen ja julkisivumaalaus ja sieltä tuli ja se oli tosiaan niin selkeästi se, että vaan puhelinnumero pistää, niin pojat ottaa yhteyttä ja se lähti siitä. Voi se on vallan loistavasti. Tää on niin hyvä porukka, että ei voi parempaa olla. Kauhean ahkeria, kauhean huolellisia. Ja sitten kun pojilta kehtaa kysyä ihan mitä vaan, että ei tarvitse hävetä, että voiko nyt tämmöistä kysyä. Ja tosiaan on ammattitaitosta. No se sai alkunsa siitä, kun sieltä luvattiin tulla sitten tekemään arvio. Ja sieltä tultiinkin sitten saman tien tekemään ja se kuulosti niin hyvältä ja se lähti siitä saman tien. No me ollaan sitten vähän ajateltu, että minkämonenhan tästä talosta tulee, kun sitä ruvetaan maalaamaan. Ja sitten mun velikin kävi tuolla toisella puolella jokea oikein katsomassa, että miltä se näyttää, mutta kun niin hyvältä näyttää, katso läheltä tai kaukaa. Ja sitten on ihmiset kanssa alkanut jo huomata, että teillä maalataan ja tässä on jo muutama kysynyt puhelinnumeroakin, että mistä nämä maalarit on. Et ihan kylällä puhuttaa, kun niin hyvää jälkeä. Kylällä puhutaan, kun niin hyvää jälkeä on, kyllä. Kyllä. Kaikki on mennyt niin, kun käsi hiiaa myöten. Pojat on niin ammattitaitoisia kuin voi olla. Kun sitten me sitä tämmöiset vanhan liiton miehet, että kun on niin nuoria poikia, mutta ne on ihan loistavia kerta kaikkiaan. Ja on niin kohteliaita. Se on nykypäivänä outoa. No siitä on varmaan, kun äiti on 95 ja äiti ei muista, että olisi maalattu. Että jos se sitten on maalattu sillä aikaa, äiti on ollut niin pieni, että ei hänen ole jäänyt semmoinen mieleen. Mutta sen verran. Siitä on muutama vuosikymmen sitten kulunut. Tällä hetkellä maalataan Virtasen 4 öljymaalilla. Se näyttää tosi hyvältä seinällä, mutta onko se semmoinen, että se kestää sitten pikkusen kauemman kuivua kuin joku toinen maali? Mutta sillä ei ole taas mitään merkitystä, kun pääasia, että on hyvä. No, tämä on varmaan aikoinansa ollut tuolla vähän eri paikassa. Tämä on varmaan 1700-1800-luvulta. Sitten tämä on vähän jatkettu, sukupolvet on tehnyt vähän molempiin päihin lisää ja vähän tuonne toiselle seinälle lisää. Ja semmoinen tuli mieleen, että täällä on aikoinaan presidentti Risto Rytikin käynyt, kun hän oli isoisä serkku, niin hän tuli tuolta suksilla ja kelkalla jäätä pitkin talvisaikaan. Mitäpä luulet, mitä Risto Ryti nyt sanoisi, kun tällä hetkellä talon näkisi uudella ilmeellä? Kyllä olisi ihmeisensä, juu. Sitä varten voisi kysyä, että mihin parveke on joutunut, mutta me sanotaan, että se on märääntynyt. Vähän se erinäköinen sitten. No on. Se on ihan kuin uusi koko talo. Ja tosiaan kun meillä on toi taulu tuossa, niin siinä on vähän taiteilijan omaa näkemystä, että ei se ole ikinä ollut ton värinen. Mutta taiteilijat on aina taiteilijoita. Se yllätti ihan täysin kun tämä kumminkin tarvitsi kraappia, mutta mitäs se, kun poikia oli tuossa 3 kerroksessa tellinkeillä, niin kyllä se äkkiä kävi. Oli kiva katsella, joo. Kun sanotaankin jotain, että se on nautinto katsella, kun toinen tekee töitä. Tuomaalareita. Mun mielestäni he käy ihan kaikille.
kaikille, koska tämäkin on niin iso ja niin vanha ja niin huono, että jos pystyy tämmöisen tekemään näin loistavasti, niin pystyy sitten tekemään vähän pienempiäkin.